No niin, tervetuloa tähän seminaariin. Mä oon Erkki Vartiainen ja toimin tämän seminaarin puheenjohtajana. Mä oon terveysosaston johtaja täällä THL:ssä ja nämä ravitsemusasiat on yksi osa tätä mun työsarkaa. Sitten mä tämän ravitsemusneuvottelukunnan puheenjohtajana näissä kahdessa ominaisuudessa. Sitten tämä puheenjohtajan rooli on tullut minun tehtäväksi. Jos katsoo tätä valtion ravitsemusneuvottelukunnan toimintaa nyt viime vuosina, niin me on annettu nämä suomalaiset ravitsemussuositukset hiljattain, jotka pohjautuu pohjoismaisiin ravitsemussuosituksiin, ja sitten eri pohjoismaat on vähän räätälöineet sitä omiin tarkoituksiinsa. Mutta sitten me pohdittiin, että näiden yleisten ravitsemussuositusten lisäksi olisi hyvä räätälöidä tietyille erityisryhmille myöskin erilaisia suosituksia. Ja nyt nämä lapsiperheiden ravitsemussuositukset on tässä sarjassa ensimmäinen. Ne yleissuositukset ne on suurin piirtein samanlaisia kaikille, mutta sitten eri väestöryhmissä on tietysti vähän erilaisia kysymyksiä, joita pyritään sitten näissä erillissuosituksissa ottamaan huomioon. Ja myöskin opiskelijoiden ravitsemussuositukset julkaistaan 1. helmikuuta. Siinä on Kela avainasemassa sen takia, että Kela sponsoroi näiden opiskelijoiden joukkoruokailua ja siinä edellytetään, että opiskelijoille tarjottava ruoka noudattaa näitä valtion ravitsemusneuvottelukunnan suosituksia. Sitten seuraava työn alla meillä on siis varhaiskasvatuksen ja koulujen joukkoruokailun suositukset, jotka on listalla, ja ehkä vähän myöhemmin sitten myöskin vanhusten osalta katsotaan, että mitä sieltä ikäihmiselle on erityistä, joka pitäisi huomioida. Ja tervetuloa myöskin ne, jotka on tämän videon välityksellä täällä mukana. Tämä on siis netissä katsottavana ja se myöskin säilytään sinne, että sekä nämä slaidit että tämä video on sitten netissä katsottavana myöskin jälkeenpäin. Ja tähän voi osallistua myöskin Twitterissä ja tuo osoite on hashtag ja ruokailo. Et siellä voi kommentoida ja esittää kysymyksiä sitten asiantuntijoille. Mutta näillä sanoilla tervetuloa, ja meidän ensimmäinen esiintyjä on Sirpa Saarlio-Lähteenkorva, joka on sosiaali- ja terveysministeriössä muun muassa näistä ruoka-asioista vastaava henkilö. Sirpa, ole hyvä.